Ei vielä ruvet saamu, mikä meininki siellä on mun nimeni Okkeplays, tervetuloa seuraamaan uutta haastevideota, kyllä vain, saatte viime haastevideoseen 1000 likeä täyteen, mitä mä pyysinkin. Mä sanon tälleen, että jos saadaan 1000 likeä, niin tulee aina seuraava haastevideo. Ja sama koskee myös tätä videota, 1000 likeä halutaan tähän videoon, jos haluatte lisää haastevideoita. Ja laita alas kommenttiin samalla, kun sä oot tykännyt, että minkä haastevideo sä haluaisit nähdä. Tänään me toteutetaan siis paljon pyydettyä eka ase haastevideota, kyllä vain. Eka ase haaste, siellä oli eka haaste. Kyllä mä sain niinku päättää, että minkä aseen mä otan ekaksi, et eikö niin. Terve, please anna mulle joku. Ei. Pelkkä skari haaste, ja se ei oo mikään fake skari. GG's in the chat, baby. GG's in the chat, baby. Ja minä ei siis saa ottaa tottakai, vaan se on vaan niinku eka asehaaste, okei? Okay? Älkää haukko mua kommentissa, että joo bro, miksi otit minä, tää on eka asehaaste. Bro, kuuntelee. Minä ei ole ase. Okei, okay, skarilla on hyvä aloittaa, mut juttuhan on se, että mä oisin voinut ottaa, tiedätkö, jos susta tuli joku pumppu, mä oisin voinut vaikka täyttää mun inventorin pelkästään pumpulla. Koska se on sama ase. Ei oo vaan tää siis, juttuhan tässä ei oo se, että tässä vaan niinku yhden aseen haaste, tai on silleen, mutta saa ottaa siis samanlaista asetta, jos löytää muutaman kerrallaan. Mutta nyt kultaista, tai siis jotain skari on vaikea löytää, niin sen takia vähän ihmettelen. Oliko tossa joku? Okei. Okay. Kyllä vain. Ja jos sä tuus täällä päin, hei please, laita tilanappia pohjaan, se ei maksa sulle mitään. Meillä on kohta 20 000 tilaajaa täynnä. Sä voit... Really, broda? Really? Mä annan sulle takas jotain, okei. Okay. Mulle ei matskuukaan enää. Mä saan sen. Sä kattaa vaan snipul mua. Please, älkää ampuko mua muualta. Mikä keissi? Okei, sille ei oo HP:tä enää. Minä annan sille kohta headshot, pikku hetki. Bro? Mulla ei ees ammoikaan paljon. Okei, mulla on enää 30 ammoa. Vitsi, jos mä ois ollut kun pumppu, mä oisin antanut tolle jo off puskupäivä, tiettikö? Mä oisin antanut tolle jo, ei, oho, sielläkö yks äijä? Bro, oi vitsi, täällä oli hyvä luutti. Okei, okay, kyllä tää on AR, eikö ookki? Tää on AR. Voidaan sopia niin, että tää on AR. Kyllä vai? Kyllä tää on AR, hei chatti, älkää nyt yhtään. Okei, okay, mä otan... No mut tiedätkö, kun tää on AR? Ei tää kyllä AR, okei. Okay. Sori. Laita alas kommenttia, onks tää sun mielestä AR vai ei? Kyllä tää on niinku assault rifle. Mutta ei näköjään sitten. Jos ei kelpaa, niin ei sitten. Oho, täällä tippui jotain. Mihin se yks bambeusvuoheus meni? Mihin se yks bambeusvuoheus meni, bro? Jengi tekee niinku joku yrittää ampumaan. Mistä? Tuolta vai? Vallis, mä en tiedä mistä ampumaan äsken. Ampuuko se mun takaanta vai mikä tää keissi niinku on? Okei. Okay. Anna mun hakkaa vähän matskuu. Sitten mä menen puskeen äijiin. Mut siis tässä haaste, ainakaan varsinkaan tällaisissa haastevideossa pointtina jos se, että tulisi mahdollisimman paljon tappoja, vaan se, että saat voiton. Et kellatko, jos tulee voitto niinku pelkästään skarilla. Mitä äijä? Oo, tässä vaiheessa kun me voidaan chugin, niin pistä likee, jos saadaan 1000 likee. Tulee uusi haastevideo ja laita alas kommentti, että minkä haastevideon sä haluaisit nähdä. Eniten tykkää kommenttiin saanut, eikö tykkäyksiä saanut kommentti. Mä tein sen videon ensi kerralla, joten pistäkää ja tykätkää muiden kommenteista. No niin, missä täällä on? Mulla on 400 puuta. Terve, mikä äijä, mikä meininki, broidit. Tarvisin vähän niinku AR-luoti, onduloolo. Onduloolo. Tuolla oli äijä. Niillä on pumppu, eli okei. Okay. Pointti on se, että, oho. Koska meillä on tällainen kauko-asettava. Okei, okay, kyllä mä oon niinku, kyllä niinku pystyy käyttämään myös lähitaistelussa silleen, että sä vaan poraat. Tälleen arrrr. Mutta, the point is, you know what? The point on se, että sen ammut kaukaa ja annat pari headshottia. Ja jos se kuole silloin, niin sitten en voi sanoa mitään muuta kuin, että harmittava tilanne, baby. Mutta mun mielestä näitä haastevideot on tosi hauska tehdä. Niinku jengi tykkää niistä, mäkin tykkään niinku... Oho, vittu noin pelottaa mua noin kookokset koko ajan, kun ne tippuu niinku mitään hiitalaa. Bob of Casey. Ja hei, jos et vielä käytä mun itemshop-koodia, niin käytä tuota ihmeessä dokketa. Se ei maksa sulle mitään, sä vaan supportat mua sillä. Ja tällaista täällä. Okei, nyt mun on niinku kattu, että missä täällä olisi jengiä. Niinku ei potentiaalisia ihmisiä. Okei, tuolla on kyllä tuollainen juttu, millä pääsee lentoon. Jossain täällä.
tyyli. Eiku itseasiassa vitsi oli toisella vuorella. No, ei mitään hätää. Okei, kelatkaa sitten jengillä on niinku pumput, epic pumput, spassit, kaikki löytyy. Mä tuon vaan skarilla. Mut itseasiassa mä olisin kyllä voinut ottaa sen rocket launcherin. Mulla tuli mieleen, että mä olisin voinut ottaa sit vending machine stansin ja sen rocket launcherin. Mut pointtihan tässä on se, että jos mä olisin ottanut sen rocket launcherin, niin sitten mulla ei olisi ollut niin paljon luotia siihen, you know? Sitten mä olisin vähän niinku grk. Oho, tossa on äijä. Mut en mä uskalla ampua, en mä uskalla mennä lähelle noit, you know? Okei, jos mä menen tähän vaan kämppää. Uus, slurppi. Kiinnostunut. Ei niinku voi enempää lagaa. Okei, voi jumppa, niinpä mulla ei enää ammo tähän. Mulla ei ole enää ammoa. Mulla ei ole enää ammoa, mitä mä teen? Please, antakaa mulle ammoa. Please, mä en pyydä paljon. Please. Ei, juma, se tulee. Yes, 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 yes. 10. Bro, eihän tää riitä mihinkään. Eiks täällä ole mitään ammoksia? Ei, jumppa, niinpä. Voi, jumppa, niinpä. Padapapapada. Okei, missä sä olisit, kun onks täällä ei oo? Okei, mä oon vähän niinku, jos mulla olisi ollut siis oikeesti joku normivideo, mä oisin mennyt antaa noille bobof 20 pommi olisi tullut siitä. Ja tuliks mulle? Tuli. 20, okei. Plääni on se, mä kerron teille mun pläänin. Plääni on se, että me mennään kattoo, missä on jengi, missä on luutti. Tai ei välttämättä luutti, mutta missä olisi, tiedättekö. Okei. Missä olisi, oi koto. Please tapelkaa, please taistelkaa. Bro, mulla on 13 enää, please kuole. Please, voitteko kuolla? Ei täällä, oi vitsi, ei täälläkään midi. 5 kuti enää. Mitä mä teen? Mä venän, että noin kuolee, sit mulla on pakkoa niinku. Vallis, mä en voi tehdä mitään. Vaikka mä haluaisin tappaa noin kaikki. Minä en vain voin, vaan voin. Mitä mä en saa puhua enää? Mä en vaan voi tehdä mitään. Siinä on chesti, please anna mulle joku AR sieltä, mä saan ne luodit siitä, please. Eikä tullu AR-ääkään, kiitos tästä yhteistyöstä, hei. Siinä on AR, okei, kyllä me nyt lasketaan, että se AR on niinku se AR, okei. Kyllä tätäkin, että tääkin on assault rifle, kattokaa vaikka, oho. Kattokaa vaikka. Assault rifle. Ja sekin on assault rifle. Oho, kato joku kuoli. Nyt on dokke sun aika. Sä otat noi, sit sä lähet painui hitsiin täältä. Nope, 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 nope. Please, tuu. Älä mitä hit. Okei, me saa aika vähän luotiin. Mut hei, parempi se onko ei midi, eiks niin? Terve meno, äijät. Mikä keissi nytte? Oo, oh, ai siellä on äijä. Sori, ei pitänyt sututtaa sua. No, käydään piipahtaa kuitenkin, kun ollaan täällä. Katon, oi, oi, oi. Musta tuntuu, että on skidibammi kyllä. Skidibambi. Täälläkin soditaan. Bro. Mun pitää lataa mun ase. Niin, kattokaa. Tää on assault rifle, tääkin on assault rifle. No on samoja aseita. Tää on vaan niinku kultainen assault rifle. Niin jos niin voi sanoa. Laita alas kommentti, jos tää on sun mielestä häkkii, niin mä en tee sitä ensi mahdollisessa haasteessa tätä samaa virhettä. Okei. Okay. Loki, mä halusin mennä tappaa jengi. 14 äijää jäljellä nää, bro. Mä menen tappaa ton. Okei. Okay. Sorra. Holo, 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 holo. Oi vitsi, nyt pelottaa. Sielläkö näin, oh my lords. Okei, nyt Dokke vaan yrittää niinku pysyä hengissä. Haasteessa on tärkeintä, että saa sitä voittoa, eikä sitä, että... Terve. Please, älkää ampuko mua muualta, please. Bro, älä mene karkuun multa, okei, enää ikinä.
Mitä äijät? Jike. Ooo, tuntuu hyvältä olla täällä. Alue tulee. Okei. Okay. 158. Chillisti, killisti. Varmaan saa vielä launchpadin. Ooo, nyt näyttää siltä, että ei huonolta näytä. Oi, koi! What's up? Ja toinen skari saman tien perä. Hei, tässä vaiheessa, jos et vielä laittaa liki, niin please pistä se liki. Koska näitä haasteita, tällaisia haastevideoita on varsinkin tosi vaikea toteuttaa. Like no joke. Like no joke, broda. Mulla on silleen hyvin maastus, kun voisin ehkä hakata pari puuta täältä. Parille puulle. Oho, kato, siellä on äijä. Kato, jos mä ammun nyt tosta, silloin snippuus antaa mulle hedun. Niin helposti. Sitten mä oon silleen, bro, what is this case, bro? Älä nyt olla sitten mulle. Bobof. Jos et vieläkään käytä mun itemshop-koodiin muistuksena, please käytä mun itemshop-koodiin, me saadaan customit meille. Puuttuu enää muutama, like no key. Epic haluu nähdä, että meillä olisi niinku supporttajia. Sponsille bro, ootsä varmaan, mulla on supporttaja bro, oikeesti. Älä pelele mukaan, okei. Okay. Sitten on tälleen, okei okay, bro, okei, okay, minä uskon suhun. Sinun silleen on niin hyvä sitä mäkin bro. Älä pelele mun katsojakunnankaan, okei, okay, okei, okay, okei, okay, holo. 9 äijä mun lisäksi enää. Onko täällä ketään, ooo. Täällä on joku äijä. Nä. Please taistelkaa. Please taistelkaa. Eiku se ampu sen alas muuten. Mä en ainakaan halua kuolla siihen, joka ampuu mua takaan, okei. Okay. Mä tarvin nää luodit siltä. Tai muuten mä meen vaan lähden kävelee täältä. Okei, älä mun mua sieltä ylhäältä, jos tästä mä en tykkää yhtään. Mikä keissi bro? Mulla on vaskari bro. Mä tuun hakee sut vielä, ei mitään hätää bro, mä tuun hakee sut vielä. Please. No on niin loveja. Noin kaikki niin loveja, vitsi mulla on pakko mennä tuohon Linesbergin nopeen. Mun tuuri, kaikki on lovee, mutta mä en vaan saa tappoa. Voi jumppanimpa oikeesti. Voi jumppanimpa, no on niin lovea vielä, eikä. Mulla on 22 ammoja enää. Näyttää siltä, ettei hyvältä näytä, rakkaat katsojat. Pääsemme tuohon vuorelle, jos pääsen tuohon vuorelle, niin kaikki hyvin oh. Sun on kaikki hyvin oh. Kato, jos mä pääsen tähän vuorelle, mä ammun tota äijää. Nyt. Näin, me hoidetaan tää asia. Mulla on pakko mennä hakea sen, niin jos mä haisen lootteen, niin mä oon vähän niinku deadass. Eli kuollu äijä. Mä kerkeen toivottavasti. Mulla on vielä campfiret esiin. Onhan mulla campfire vielä. Ei oo trappi, eiks niin? Kiitos. Äijä, missä sun luu? Oh my god. Äijä, täällä ei ole yhtään luotia. Ei yhtään luotia. Miten bambeja täällä on? Miten bambeja tää koko servo on täynnä? Oh my god. Mitä, niinku, mitä mun pitää tässä vaiheessa tehdä enää oikeesti? Oikeesti minä haluan itkeä. Okei, okay, ihan varmasti täällä on joku. Joku meidän äijii. Tai siis ei oo meidän äijii. Mutta where the people at... Oh. Okei, taas menee vähän oikeelle ja kurvaa vasuriin niin sanotusti. Musta tuntuu, että tuolla on joku kämppimässä. Mitä mä sanoin? Please, anna mä tappaa sut, please. Mulla on kaikki hyvin. Tykkää, jos tässä vaiheessa haluttaisiin sulta saada, okei. Okay. Onko sulle mulle asetta? Anna, 200! GG's in the chat, baby. Nyt mä voin niinku... Taas tulee muuten sellainen juttu, että toi joudut antaa mulle headun. Mutta mitä mä teen? Mä menen alueella, bro. Mä en anna sun antaa mulle headshotia, bro. 4 äijää enää jäljellä. Tää tulee video. Jos mä hävinkin nyt, jos joku antaa mulle joku lucky shotin, niin tästä siltä tulee, tiettäkö, video. You know? Mut toi on hyvä ampua.
Toi hyvä ampuu oikeesti. Toi on oikeesti hyvä ampuu, mä pelottaa. Please, mä toin täällä ylhäällä ei oo ketään. Minä pelästyin ihan viitalasti. Mä pelästyin ihan sikän äsken, et kun toi ampuu mua. Okei, tässä on yksi ballero. No niin. On mulla niinku sille ihan okosti matskuu. Eiku ei matskuu vaan niinku ammoa. Mä voin tehdä miten mut kun kämpii, okei, älkää satunko Dokke kämpii, bro. Te tiedätte mun striimiltä, että Dokke taas ei kämpi, jos ei halua kämpii, okei. Mulla on 4 tappoa pelkästään Skarilla. Ja täällä on oikeesti tullut pelkästään bambeja. Tässä on niin helppo 20 bommipeli, mutta... Valitettavasti en saanut niin paljon. Onko se alueella? Vitsi, se on just rajalla. Älä jaksa, et sut puskee mua, bro. Älä jaksa. Okei. Okay. Eli siellä on 2 äijää ja täällä on 2 äijää, hyvä. Okei, okay. Niillä on sniput. Mä vihaan snipuja. Tai siis mä rakastan snipuja, mä tiedän mitä niillä voi tehdä ihmisille. Sen takia mä en nyt, mä en ainakaan luuta tota äijää. Bro, en mä voi sulle minkään, bro, sori, mulla on pakko mennä karkuun. Mulla on pakko mennä karkuun, bro, pakko. Mulla ei mitään muuta chanssia, bro, kun mennä karkuun, okei? Okay? Me luuttaa tänään tästä. Please, alue tuu mun puolelle, please. Toinen skari. Alue ei kyllä mun lähelläkään mua, mutta... Okei, okay. Siellä ylhäällä on äijä. Okei. Okay. Holo, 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 holo. Please tap noin 2 toija, se joka on tuolla. No on mun niinku suurimpia vihollisia, ne oli hyviä pelaajia, mut tää äijä tässä, se on Bambi. Se on niinku legit Bambi. Miksei? Oh, sä laittoi sinne just, kiitos. Kiitos, että sä laitoit sinne semmosen jutun, kiitos tästä tosi paljon. Arvostan suuresti, broidi. Okei, mun tää nyt mennä alueelle, ennen kuin joku muu tulee. Se Bambi on jo siellä. Kato tätä Bambi, mitä se on tehnyt täällä. Kato tätä Bambi. Älä mua ammu, bro. Mitä mä oon sulle tehnyt? Oho. Bro, älä mua ammu, broidi, please. Okei. Okay. Jos tässä tuu voittamaan pahoillani, mutta mä yritän parhaani. Mä toivon, että mä voitan tän. Koska mäkin haluan voittaa totta kai. Mut tuolla on snippu, tuolla on rocket launcher, mitä mulla on. Mulla on skari, bro. Mulla on skari, broidi. Jos mä annan tuolle niinku 2 le one tap, pam pam, headshotti, se olisi hyvä. Mut kun mä en uskalla tehdä mitään tällä hetkellä. Tuolla on snippu, kattokaa. Silloin space alue tuu mun puolelle. Älä jaksa! Älä viitti, bro. Okei. Okay. Mut joo, mä oon pahoillani, jos tätä ei tuu voitto, mut mä yritän parhaani, okei, mä yritän vaan parhaani. Mulla on ihan okosti matsku, 600 matsku, please tapelkaa. Mun tää vedä, et noin mennä alueelle, sit mun pointti on se mun tavallaan... Okei, okay, alue tulee aika nopeesti. Älä viitsi. Okei, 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 okei. Okay.
Se pisti just Linesperin, toisen Linesperin. Uhkava mahdollisuus. Mahdollisuus todellakin. Okei. Missä yksi sankari on? Please tapakaa keskenään, please tapakaa keskenään, please tapakaa keskenään, please tapakaa keskenään. Please tapakaa keskenään. Silloin toinen Linesbird, eikä, missä on? Missä on? Missä on? Missä on? Tässä, tässä, tässä. Ei, joku on. Ei vitsi. Paljon niillä on HP:ta. Toisella on 90, pari headshottia se olisi ollut siinä. Paljon tällä yhdellä. Tännökönen Bambi voitti mut. Mut hei, tätä oikeesti on se vaikea kuvata, sen takia mä en tästä välttämättä saanut voittoa. Mut mun mielestä mä oon ainakin ylpeä siihen, kuinka paljon headshottia mä annoin jengille Skarilla. Eka asehaaste oli siinä. Kiitos paljon, että sä tykkäsit tästä. Laita kommenttia, mitä muut haastevideot sä haluaisit nähdä. Tilaa mun kanava, kohta on 20 000 tilaa täynnä, baby. Let's go, baby. Ooh, baby. Sois Docket, praise and peace and shout out. Ja Instagramissa voi seurata mua, okei? Okay? Sois Jujutsu Chat.